No niin, morjesta taas. Se olisi XD Pro täällä ja vlogia ja tää on vaan tämmönen päivän tilannepäivitys. Feet tukka, joka ei pysy paikallaan sekuntiikaan. Ja anyway. Niin, en mä oo tänään puhellut mitään erikoista. Instagramissa tänään pitäisi saada yksi juttu tehtyä liittyen siihen mun yhteen kuvaan, joka ei tuu kyllä onnistumaan varmaan. Mun pitäisi soittaa joku kaveri, että saan kuvan siitä, että saan sen homman hoidettua. Mitä vittua toi varmaan siellä ajattelet. Niin siinä oli, no se on kuitenkin se niin sanottu 10 Days Challenge se kaverin kanssa. Ja vitsi, kun mä näen tosta ruudusta mun tukan, niin se ärsyttää, kun se on tolleen. Pysy. No, jos sama, pysykää noin. Ja en mä tänään muuta varmaan tee, kun otan sen kuvan. Ja on sen kaverin kanssa. Tosin nyt mä katon Justimus vlogia. Jee, hamppari. Ja. Ja sitten kaikille Androidin käyttäjille on semmonen musiikkisovellus, missä on ladattu kaikkea jännää musiikkia. Ei yllätys. Vitsi silmät alkaa valuu, kun on vielä ihan järjetön yskä. Niin. Katon Justimus-vlogia ja telkkaria. Ei mitään erikoista. Mä kuvaan tästä vielä varmaan tänään kuitenkin sitten sen, missä mä näytän meidän kaikki lemmikit. Että millaisia ne on. Joten ei multa muuta sanottavaa ole, joten se olisi varmaan sitten moi.